Hei, mä olen Joukin Tarja ja toimin Intossa assistenttina. Mun työ on erittäin vaihtelevaa ja monipuolista. Ei ole kahta samanlaista päivää. Mä teen Inton hallinnon toimistotöitä tosi paljon, matkajärjestelyjä ynnä muuta. Sitten mä myös avustan muissa tehtävissä, esimerkiksi Inton järjestämissä tapahtumissa. Missä olen hyvä? No mielestäni olen hyvä asiakaspalvelussa ja ihmisten kohtaamisessa. Mä innostun työkavereistani ja meillä on niin hyvä työyhteisö, että siellä innostus tarttuu.